nyt on kyllä jännät paikat tuossa Johnny Samuli Kalervon kanssa. Ja tästä videossa me tehdään Johnnyn kanssa louhitaan lohkoketjusysteemillä tunnus ja myyvää isolla rahalla, koska kyllä. Nyt on semmoinen juttu, että tämä Keijo Parkkunen taisi olla sittenkin ihan oikeassa, että nämä hiiden kirnut, kyllä. Niin tämä tyyppi Keijo, legenda, suomalainen legenda, oli varmaankin kuitenkin oikeassa, että ne semmoiset äärimmäiset vesimassat on syöksynyt sinne maata kohti ja saanut aikaan nämä hiiden kirnut. Että se on ihan höpö juttu, että joku kivi pyörisi ja syövyttää sen. Se kivi murenisi, jos on sama materiaali, sehän murenisi. Ei se voi sitä. Keijokin nauriskeli tälle jutulle. Mutta minkä takia ne vesimassat syöksyisi sillä tavalla, että ne tulisi sitten samalle alueelle? Niin se, jos siellä ilmakehässä on valtava määrä 1-2 vesimassaa, minä tiedän, missä on tullut se vesimassa. Jos se on siellä, niin ei se pääse tulemaan tasaisesti, koska ilmamassa aiheuttaa vastuksen. Silloin syntyy jokia. Eli pikkuhiljaa ruvetaan syrjäyttämään ilmamassa, joka työntää sitä vettä, ja sitten sinne, minne se vesi lähtee työntymään, niin muun vesimassa on helpompi työntyä sitä aluetta kohti. Ja lopulta päästään sille, että siellä on suora putki vettä syöksymässä johonkin alueeseen, ihan ylhäältä alas asti. Kyllä. Silloin sillä ei ole minkäännäköistä vastusta ilmamassan kanssa, vaan se suora putki ja se ylinvesi, sen vauhti kiihtyy niin enemmän kuin sitten sen alkumassan. Ja sitten tämä Keijo on esittämä sähköisesti varautunut vesimassa syöksynyt sieltä näin ja syövyttänyt sen kallion, niin pitää paikkansa. Mutta mistä ne valtavat vesimassat on saatu sinne ylös? Ja se perustuu siihen, että maapallo, joka koostuu semmoista aineista, jota fyysikot ei ymmärrä, eli atomit ja ytimet laajenee, kiertää laajenevaa pimeää työntävää voimaa, jossa syntyy rekisteröity samalla elektroneja, fotoneita ja niin edelleen. Ja laajeneva valon aallot on pimeitä, jotka laajenee vuorovaikutta toisessa kanssa, kiihdyttää toista laajenemista, jolloin laajeneva valon vauhti kiihtyy samassa suhteessa, kun aineet ja valot laajenee. Niin tätä kautta, jos homma menee, niin kuin minä oletan, niin silloin kun maapallo on, aina kun maapallo on auringon, laajenevan auringon ja laajenevan galaksin keskellä supermassan kohteen välisellä alueella, niin maapallon keskellä on törmäyksiä. Maapallo saa uutta ainetta ja sen takia kiinteäkin ainetta, niin Neil Adamsin expanding earth-teoria pitää paikkansa. Eli maapallo on laajentunut ihan sillä tavalla, että se voi jälkeenpäin havaita sen mannerlaattojen erkanemisena. Ei ole ollut yksi pangea ja sitten meri ympärillä, vaan ei ole ollut sitä merittä välttämättä ollenkaan. Ja maapallo on saanut myöhemmin sen veden ja sitäkin fyysikot, että missä se vesi on tullut. Niin se pointti on just siinä, että kun aina kun laajeneva maapallo on laajeneva auringon, laajeneva galaksipaleisella alueella, niin se pienen mittakaavan törmäyksessä, koska laajeneva pimeä työntyvä galaksin keskusta, niin se laajeneva maapallo on uudeksi laajenevaksi aineeksi. Ja sitten osa on vettä. Ja se työntyy maapallosta ulos höyrysteenä veteenä. Ja 2020 syksyllä 30 nimettyä myrskyä Atlantilla. Ja se perustuu 2020 huhtikuussa aurinkokuntaan työntyneen energiapulssi. Ja silloin kun maapallo oli sitten galaksin keskustella auringon välisellä alueella, niin maapallon keskustella oli isompi kuhina, isompi paine, enemmän kierrätystä siellä, jolloin sitä pimeää ainetta pysähtyy enemmän maapallon keskustaan. Ja sitä työntyy höyrystyneenä vetenä enemmän maapallosta ulos. Ja sitten ne 30 Atlantin nimettyä hirumyrskyä. Ja sitten kautta enemmän vettä ylös, enemmän alas ja lumimyrskystä. Se liittyy sillä, mitä on ollut näitä lumimyrskyjä. No mitä tähän Keijo Parkkusen teoriaan tarvitaan, niin supernovaa tarpeeksi lähellä aurinkokuntaa. Ja sama juttu maapallon keskustelussa, paljon enemmän semmoista kierrätettävää energiaa, jolloin maapallo sai valtavasti enemmän uutta ainetta, uutta vettä, joka työntyi ulos vesihöyrynä, höyrystyneenä vetenä. Ja valtavat vesimassat avaruuteen ja sitten sieltä näin. Ja Keijo Parkkunen, legenda, oli oikeassa. Kyllä. All right, tästä lähdetään. Yes.